Noin. Erikäs. Tarviks mä jotain mukaan? Me ostetaan ne tuolta avaruusasemalta. Eli me mennään seuraavaksi. Lennetään pois planeetalta Microtech L1:lle. Onks tää uusi paikka? Joo. Joo, no täällä on kauppa. Joo, eli tää on kaivoskansi. Ja no, täällähän on paljon katseltavaa, mutta saa tumalla ajalla katella näitä. Minä kauppaan. Joo. Safe workplace. Anyway, yläkerrassa on toi refinery, jossa sulla on itsellä mineraaleja aluksessa. Siis niinku sulla on kaivosalus, niin silloin sä viet ne ylös. Mut se on oma peliluuppinsa. Mihin me mennään, niin me mennään tänne kauppaan. Ja no mitä täältä nyt löytyy täältä kaupasta? Niin täältä löytyy niinku kaikkea varusteita, mut myöskin näitä niinku päivityksiä kaivosaluksiin. Equipment rentals kohtaa. Ja tässä on niinku näitä Vantage rentalsia. Ai, tässä on kuva näistä. Joo, tässä on kuva. Right. Täällä on kaikki mineraalit löytyy, niin... Kyllä. Tältä ne näyttää. Joo. Ja me ollaan noiden vihreiden perässä tällä kertaa. Joo, toi sun haamuskaan varppailee sen verran, joo. Että... Joo, se on kyllä... Mä yritin ottaa susta kuvan, niin... Niihin mä vein. Joo, elikkä Vantage Rentals. Tarkistan yhden jutun. Elikkä Vantage Rentals, täältä sä voit Greycat ROC, se on 2,5 tonnia. Ja okei, se on näköjään... Yksi päivä on... Cutlassin saa... 9 päiväksi vuokrattu, mutta 53 tonnia. Okei, kaivoskärry on silti halpa. Eli 2,5 tonnia. Niin, vuokraa itsellesi kaivoskärry. Joo, ja mihin se tulee? Se pitää hakea jostain kuusta, niin kuin tällaisesta parkista. Eli ihan eri paikasta, mutta siis... Näytin vaan tämän paikan, koska tää on oikeesti... Jos tossa on nyt jotain tarvittavaa, mitä haluais ostaa, niin... Tietysti vois sen ostaa. Kaivoskypärä. Niin joo. Joo, niitä ei oikein vielä tarvita. Mutta on tässä tällainen niinku tyrkyllä. Niitä on tyrkyllä, joo. Ja se on tossa meidän alla heti. Eli tää oli tää vihreä paikka. Rayeri Magard Research Outpost. Tää on vähän erilainen, mutta niin pääasiassa täältä löytyy kaikki samat. Okei, nyt se meni päälle. Onko sen serverilaki? Niin kaikista noista, niin kun, jos oot käynyt näitä kuljetuksia läpi, niin jos on kaivostukikohta, niin se on tosiaan niinku, se on samoja palveluita. Okei, ollaan varovaisia tän kierrotumisajon käynnistymisen kanssa. Odotetaan, painetaan hiirtä, odotetaan 3 sekuntia. Ja sitten vasta tehdään jotain muuta. Joo, tässä pitää olla tosi rauhalla. Täällä oli aika kovat tuulet saattoi olla, mutta joo. Eli tossa on toi rallirata, missä me käytiin.
Ja tää on niinku, tää timanttien etsintä on ollut tosi monta kertaa rikki. Ja ne on tosi monta kertaa päivittänyt sitä. Ja itse asiassa on edelleenkin vähän rikki. Mut se on lähinnä se, että kun sä haluat myydä niitä, niin siinä on pari kommervenkkiä, mitä haluaa muistaa, koska muuten se inventaario tilttaa taas. Joo, et se on se, mutta jos ne saa omaa inventaarioon, ne odottaa sitten vaan. Tai joku aseman inventaario on, se on itse paras. Niin sitten odottaa vaan, että niitä pystyy myymään, koska resistentti maailma. Niin mä yleensä testaan sitä paikkaa, ettei tohon niin, kun toi aukeaa toi perälukku, ettei siihen jäisi hirveen isoa tämmöstä niin kun väliä maan ja sen luukun tota noin niin kun välillä. Toi on ihan kohtalainen, mutta voisi olla parempi. Okei, ehkä me ei pistetä tohon kraateriin sitä vaan. Tätä joutuu ehkä silleen tälleen vähän niinku justeeraamaan. Okei. Joo, koska siis taas kerran me halutaan välttää pukeja. Toi on nyt aika huono, koska siinä on nyt 30 senttiä tai 40 senttiä niin väliä ton. Koska mä haluan ajaa sen kärryn sillä mahdollisimman tasaisesti tänne näin. Vähän maan sisässä. Toimiskohan se? Ehkä se toimii. Niin tässä on niinku Fleet Manager, niin tosta sä voit itselle sitten tuoda sen kärryn. Lähdetään nyt vaikka sun kärryllä liikkeelle. $50,000 katlassin päivä vaikka. Huhhuh. Ja se ilmestyi siihen. Näköjään tää toimii nyt sitten. Ajoneuvoa. Joo, tää on kuu, täällä on kivalla tehdä tunteja. Eli sen mennään edestä sisään. Yes. Sitten U:sta menee virrat päälle ja I:stä menee moottori päälle. Nyt nappi, minkä sä haluat tietää, on M. Se on toi iso kökkäre siinä sun oikealla puolella, se on kaivoslaaseri, mutta ajas sieltä pois. M:stä menee kaivoslaseri päälle ja pois, mutta me ei vielä. Joo, jos se osoittaako se sulla taivasta kohti se kaivoslaseri? Ai se laseri, en mä tiedä. No, miltä se näyttää sun oikealla puolella? Ei osoita. Se osoittaa mun mielestä eteenpäin. Okei. Okay. Sitten mulla sitä näkyy. Ei kai pitänyt käyttää. No siis, jos se osoittaa kohti taivasta, niin sun täytyy palauttaa se normi asentoon painamalla M:ää ja sitten uudestaan niin kuin M:ää, että se saa mun. Mut aja sieltä aivan pois sieltä. Joo, mä en oo painanut vielä kertaakaan. Yes. Mä ja mulla se osoittaa eteenpäin. Jees, kokeiles. Ajaa vähän ympäri sillä kaivoskärryllä. Haluatko vinkin? Joo. Tää on huomattavasti helpompi ajaa third personista, eli F4 päin. Aivan. Joo. Mä tykkään siitä, että mä, ja siis kun mä Z-pohjassa mä pystyn niinku myöskin aika kivasti, niin älä aja kuitenkaan, se ei mene kivien yli. No mä huomaan. Joo. Se myöskin kaatuu helposti kyljelleen, koska se on, siinä on painopiste aivan liian korkealla. Okei, okay. Tämä on hyvä tietää. Joo. Joo, mä itse koen turvallisemmaksi tosiaan sitä F4 painajaa third personista ajalla. Siinä on semmonen, että tässä on kyllä Star Citizenissä, että se kääntyy oikeinpäin. Että jos sä onnistut sen kämmäämään niinku katolleen. Hyvin mahdollista. Niin painat U:ta, sammutat sen, jolloin peli pitäisi automaattisesti kääntää se tosiaan. Älä vie me sisään. Joo, elikkä automaattisesti kääntää sitten. Mä menen hyppään tänne pilotin paikalle. Elikäs nyt tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko sä peruutat tai jäät suoraan sisään. Jos ottaa kattoon, niin se on sitten laserista. Mun mielestä sulla ottaa se laserin tuohon kattoon. Elikkä ajas ulos. Siis ei mulla oo sitä laseria siinä. Se ottaa mun näkökulmassa, aja ulos.
Mä oon, että mä tulin vaan vähän vinossa. Joo, se otti kattoa. Mä näin. Eli paina kerran M. Jes, nyt se ojensi sen eteen. Joo. Se seuraa sun hiiren liikkeitä, painat M uudestaan, niin se resetoi sen, ottaa sen tohon noin kuljetusasentoon. Tää on myöskin semmonen, mikä voi hyvin helkästi pukata. Nyt se on täysin oikein, joo, munkin ruudulla. Se on itse asiassa tunnettu plugi, että se saattaa häröttää tonne taivaaseen. Mut muuten ihan oikein, mutta se laseri otti äsken. No. Crazy physics. Okei, ja sehän onnistui tosi kivasti. Tää on niin emo-alus nyt tää Cutlass sulla. Ja sä muistat sen tabulaattorin, mitä sä oot painanut. Tabulaattorista tuli siis skanni. Muistatko? Ehkä. Joo. Niin nyt tää tabulaattorin skannihan itse asiassa näyttää, missä on mineraaleja. Ne ilmestyy semmosena waypoint-merkkinä tonne noin niinku näkökenttään. Ja ainoastaan pilotti voi sen nähdä, valitettavasti tässä tilanteessa. Niin mä etsin sulle oikein nopeasti jotain. Jotain tosiaan ja näin edespäin. Periaatteessa useampi ROC pystyisi näitä isoja kiviä murskaamaan, mutta käytännössä kukaan ei käytä sitä. Alright, nyt tuli löytö. Elikkä tässä niin kuin ensiksi näkyi 8 kilometrin päässä oli tämmönen mineraali. Mä olin sillä, että ok. Lähin suunnilleen siihen päin, niin 1,8 kilometrin päässä ilmestyi yhtäkkiä tämmönen esiintymä. Ja niin kuin, se on se, mitä me etsitään. Eli timantiten ilmestyy alle 3 kilometrissä. Alle 3 kilometrin päässä niin kuin sitten niin kuin näkyviin. Tässä on vielä yksi ylimääräinen työvaihe. Tän pystyy jokainen alus tekemään. Elikkä niin kuin tässä on V-napista tuli skannausmoodi. Ja sillä pystyy skannaamaan tän niin kuin... Mulla on sekä Discordissa kannattanut pistää tää kuvanjako, mutta pystyy skannaamaan sen. Eli mä löysin Dolly-viiniä 6 kappaletta. Eli nyt tää alus, pilotti on löytänyt sulle jotain mainattavaa. Niin tämän jälkeen minä teen tämmösen korpilaskun. Eli mä laskeudun tähän alas. Tää on semmonen, missä vaan pitää niinku luottaa siihen niinku muskiin. Älä vielä aja ulos, testataan, että tänne pääsee sisäänkin. Nyt tossa on aikamoinen hyppy, eli mä joudun pomputtamaan tätä vähän taaksepäin. Noin. Näin. Elikkä ajat eteen ja vähän oikealla rinteessä on 6 kiveä. Mä ihmettelen, vuosi on 3000 ja tää on niinku kaksi vetävää pyörää. Periaatteessa mä oon nyt ulkona siis optimitilanteessa. Cutlass-pilotti tiputtaa sut paikalle, jättää sut tekemään sun omaa hommaa. Kävis etsimässä lisää mineraaleja, tulis takaisin hakemaan. Tai partioisi ilmassa, että jos joku tulee piraatti. Joo. Mitäs nappeja tässä piti painaa? Ei tää vielä tee. Eli altista ja rullasta nostaa sitä tehoa. Eli vasemmasta hiirennapista pistää laserin päälle, hiirellä suuntaat sen kiveen, ja altista ja hiirennapista niin säätää sitä tehoa. Päästään muuten punaiselle. Eli jos meinaa mennä punaiselle tai serveri ei reagoi, niin vedä se hiirellä sivuun se biimi vaan. Joskus se serveri ei vaan reagoi siihen, että sä yrität säätää sitä, niin... Noin.
Ja se on makuasia sitten, että läheksä keräilemään niitä, niin kuin tässä nyt. Nyt näkyy niin kuin paljon sun edessä dibankeja. Yeah. Niin vaihda oikealla hiiren napilla tuohon impausmoodiin ja skuuppaa ne siitä. Se voi se harjoitukseksi tehdä nyt, mutta se on vähän niinku hyvä taktinen kysymys tää, kumpi tehdään ensiksi, että rikoksä kaikki kivet, pidä päällä vaan sitä sädettä, nyt sen vaan lensi vähän. Pidä se säde päällä, kun sä alat imee. Niin, siis on kaksi taktiikkaa, joko sä rikot kaikki ensiksi, se on joo, pistä säde vaan päälle. joo, yritän. Sitä ei tarvi säätää sitä impossibletta. Ei. Mä oon tässä tykkitornissa tällä hetkellä. Se on laiha lohtu, mutta se on parempi kuin ei mitään. Ja tällä planeetalla pitäisi olla tai Dolevineen pitäisi olla ihan riittävästi. Hadaniittia ei oikeastaan. Mutta että täällä on huomattavasti rauhallisempaa kuin esimerkiksi tuolla Crusaderin kuissa. Hurstonin kuut on suosituimpia tämmöiseen mainaamiseen. Ne on tosi kuumia. Siellä on sillä, että tarviiko Pembrokeen pukua ja sitten siellä on myöskin piraatteja sekä pelaajia tämän PC-piraatteen. Ne on vähän niinku turhan suosittuja paikkoja. Vähän päälle yhden tuosta näistä. 8, se on vasemmassa kulmassa, yläkulmassa, ja se pitäisi olla se karko. Ah, tuolla, okei. Okay. Joo, niinpä se on. 13.1/80. Ihan ok. Jees, ajan vaan tänne takaisin. Niin. Ota, tässä on vielä yksi. Ihan rauhassa. Joo, en nähnyt, kun mulla ei ollut tota kaivospäätä tuossa multituulissa. Mä en tiedä, näyttääkö se enää kunnolla. Ennen vanhaan se näytti siis silleen melkein yhtä hyvin kuin noi toi ROC:n niinku skanneri. By the way, toikaan ei muuten havaitse uusia esiintymiä parin sadan metriä kauempaa. Eli tämmönen skifi-sensori. 1200 metriä. Tietysti noissa niinku tukikohdissa voit periaatteessa parkkeerata sen sillä, että siinä on joku laatikko sillä vieressä, että pääsee sivustakin. Kuitenkin. Vuosi on 3000 ja tapahtuu ihan käsittämättömiä suunnitteluvirheitä näissä ajoneuvoissa. No niin, se meni näin nikkäästi. Vähän poppas noin. No niin. Jees. Tukikohtaan takaisin. Yksi pelaaja on lähestymässä tukikohtaa mulle. Me ollaan nyt... Jäisikö puolestaan? Ei, mä pistän vaan suojakentät päälle. Se on menossa laskuun sinne, että... Tietysti nyt me siinä turva-alueella niin kuin päästään sinne aika nopeasti. Myöskin, mutta mä haluan ton myynnin vaan näyttää. Elikkä itse asiassa pimeessä on kaikista paras mainata. Joo, eli spamnaaks ne niin kuin silleen, tietääks sitä tarkemmin, että onks sinne joku tietty kellonaika vai ei, niin ei, kun... ei oikein, mutta on havaittu, että tapahtuu öisin. Joo. Eli mäkin oon huomannut, että tapahtuu niin kuin... Ja sitten se, mikä me halutaan mennä, on tommonen, missä on niin kuin... Missä on se tyyppi? Sä muistat sen tyypin niissä tukikohdissa. Tai ajoneuvo. Elikkä otas nyt, mä vaan katon. Jes, siihen seis. Elikkä sammuta. Tuolle jotain kyllä tapahtuu tosi pahaa aina kun se sammuttaa. Se on surullinen. Joo, tuulos vaan. Eli tuu tänne takapuolelle.
Elikkä tossa on tommonen luukku nimeltä Open Storage. Ja mitä siinä tapahtuu, kun sä avaat sen, niin siellä on niinku kaikki dimantit on siellä sisällä. Nyt mitä sä haluat tehdä on se, että sä siirrät ne niinku tän tukikohdan inventaarioon. Pieni torni ja ei, tääkin taitaa olla väärä. Hydroponics ei oo toi. Toi näyttäis, että siinä on minkälainen torni. Storage. Joo, Storage. Tää on oikee. Eli Storage on se, missä voi myydä näitä juttuja. Toi rajari näkyy vaikka kuinka kauas, mutta sitten toi pieni teksti Storage. Ja tässä on tää kaupparuutu. Niin otat, klikkaat sen, klikkaat sell, vasemmalta otat local inventoryn. Tai jos on taskussa niitä, niin itses, mutta niin kuitenkin siitä pitäisi löytyä. Slideri, jonka vedät oikeeseen ja painat sell. Select location. Dolivin, joo, kerrot sell. Joo, näin ei osta näköjään jostain syystä. Tämähän on se, että noilla muilla suosituimmilla kuilla on sitten niinku ihan kaivosasemia niiden mining station tuo pinnalla. Tässä Microtechin kuussa ei taida olla, mutta Microtechin pinnalla. Shubin Mining Facility on tossa Kalliopen pinnalla on, joo. Okei, mä sanoisin, että mä pääsen tulos. Missään suunnassa ne on ne kivet? Minun oikealla puolella, sinun vasemma. Löyty. Tässä on kans toi tabulaattorista tulee skannausta. Joo. Ja se on Dolivine. Tällä planeetalla on tosi paljon Dolivine. Mut että... Tätä on kuule tullut tosi paljon tehtyä. Joo, mä yritän katsoa tää tarpeeksi koko. Joo. Mut hei, nää on sun löytämiä kiviä. Jei. Joo, mut siis joskus joutuu lentämään tosi pitkälle, että löytää mitään. Ja muutkin pelaajat ilmeisesti niinku puhdistaa niitä. Joo, näissä ei ole ihan hirveesti tota... Nää ei ole niin hirveen rikkaita esiintymiä. Sehän itse asiassa se, sitten kun kaivosaluksilla lentää, niin silloin tulee tuijotettua tota, että paljon siinä on prosentteja. Et niinku... Ja sitten kun se hajotetaan se kivi, se hajotetaan itse asiassa pienempiin osiin se kivi. Ja sitten se joudut niistä pienemmistä osista katsoa, että hei, mutta tässä on puolet tätä näin niin kuin inerttia massaa, ja tässä on niin kuin 60% sitä mineraalia, mitä minä haluan, ja 40% inerttia massaa, että kummankohan minä haluan näistä rikkoa. Siinä taas tulee se elementti kaivosaluksilla mukaan, että sä et halua sitä inerttia roskaa kiveä niin kuin mukaan, vaan sä haluaisit mahdollisimman, että sulla olisi mahdollisimman lähelle 100% sun tankki täynnä sitä mineraalia, mitä sä haluat. Yeah. Niin siitä tulee tämmöstä niinku ekonomia tulee. Tää on vielä silleen niinku... Okei, nyt tuli liian kuuma. Peruutan. Meni punaiselle. No se saattaa jäähtyä nyt. Mut pointtina on just tää näin se, että niinku... Serverilaki saattaa tappaa ihan oikeesti. Mä oon tuhonnut parikin itsensä ROC:ta just sillä, että mä oon vaan yksinkertaisesti niinku kivi on räjähtänyt spontaanisti, kun on liikaa kuumentanut. Joo. Et se käy helposti. Joo, serverilaki tekee nostaa timanteista ja kivistä niinku panssariin läpäiseviä ammuksia.
että mitä sä voisit sun Auroralla tehdä, on se, että sä voit esimerkiksi lentää niinku tiedustelulentoa. Et niinku tiedustelee noita esiintymiä ja jää sitten semmosen esiintymän kohdalle, mikä on tosi rikas, esimerkiksi Hadaniittia. Ja sitten niinku toi tukialus, eli Cutlass Back, tulisi sitten viemään niinku ROC-kaivoskärryä sinne paikalle, mikä on niinku sä oot niinku löytänyt. Meillä oli, kato, niin kuin killassa oli useampia tiedustelulentäjiä, siis noille niin kuin Mole-kaivosaluksille. Et joo, ne etsii itsekin, mutta se oli vaan tehokkaampaa, kun oli niin kuin joku tyyppi, joka on niin kuin osaa ja etsii mineraa hyviä esiintymiä meille. Ja osa niistä oli pelottavan tehokkaitakin siinä. Fracturing mode on. Extraction mode on. Mä väistän alta. Shipping Mining Facility SMCA8 tai 6, eli Mining Facility on se, mihin halutaan mennä. Oota, mä hengittelen vähän aika taktisesti. Mut tää kestää kuitenkin aika kivasti. Että niin, tää on kestävämpi alus kuin Aurora. Siinä mielessä niinku... Ei voi tästä maasta itse asiassa katsoa, mikä se paikka on. Joo, eli Kalliope. Kalliope siinä vasemmalla. Niin, joo, se voi tehdä sen kurssin valmiiksi, jos se suostuu. Kannattaa zoomata lähemmäs. Mikä Shipping Mining Facility on vasemmalla. Siinä voi olla nyt lagia aika paljon. R-stä tulee toi route. R voi painaa, kun sä oot valinnut jonkun. Se ottaa sen kohta. Noni. Kalliopelle ensiksi. Se on siellä oikealla. Säässä ei myöskään kannata revitellä. Joo, mutta se on ihan totta. Tuossa on muuten, tuossa on huono näkyvyys. Siis tonne tokana alle periaatteessa. Eli mä itsekin lennän vähän sivuttain aina sillä lailla. Se on ehdottomasti tässä. Renkaa talas vaan. Tässä on ehdottomasti huonoin puoli toi huono näkyvyys niin kun, ihan suoraan nokanalla. Sitten vaan... Täällä pyytää laskeutumista? Ei. No, tää on korpikenttä, eli sinne vaan. Sitten katsotaan, miten se on täällä asettunut. Mutta joo, siis taas tästä näin niin kun, pitäis ottaa saaliit pois ja siirtää turvaa joko omaan inventaarioon tai sitten niin kun, tukikohdan inventaaria. Niin me ei menetetä yhtään mitään. Kokeiles nyt myydä tosta
Haive! Nyt on in demand. Joo. Siitä vaan myyt sitten. Kaikki voi myydä. Joo. 44.84. Okei. Tää on ihan... Toi on, sanotaan nyt tälleen niinku harjoituksessa toi on ihan hyvä palkka. Joo, täytyis seuraavaksi. Mut siis tää oli ihan yllättävän nopea ja yllättävän kivuton. Ei ollu hirveesti. Vähän vähän pukas, vaan se peliin tuleminen oli. No joo, mut se on niinku, ne on tehnyt jo varmaan niinku päivityksiä tuolla, niin sä tarvit varmaan kyllin muuta. Mites tota... Ah, niin. Jos täältä luuttailee juttuja, niin mitä sä yleensä teet, se, niinku, säästätkö sä kaiken mitä löytyy tai... Pistän lokaali. Hei, niin tän parkkeeraaminen takaisin. Eli nyt tän kaivoskärryn, niin mä ajan ulos. Eli se pitää palauttaa vai? No ei sitä ole pakko palauttaa, monet ihmiset vaan hylkää sen, mutta mun mielestä se on vähän huono tapa. Niin nyt sulla, jos haluat ajella täällä tällä niin kärryllä, niin se löytyy sitten tästä tukikohdasta. Ei oo varmaan väliä mitään. Mulla on joka paikassa niin paljon tutkittavaa. Ei se haittaa missä vaan. Että sinänsä mua ei välttämättä edes tarvitse viedä mihinkään. No mutta sä et halua... Jostain tehtyä. Sä et halua kuolla ja menettää sun kamaa. Mikä on aina vaarana, jos mä vaan jättäisin sun jonnekin. Mutta jos vaan lokkaa ulos, siis jossain sun turvallisessa paikassa, kuoleeko se niinku sitten? Tämä ei ole turvallinen. No siis, me ei nyt tiedetä, miten se tarkalleen ottaen käsitellään. Joo. Mutta kun on käynyt sitä niin, että olet lokannut ulos kaverin alustuksessa ja herät sitten sairaalasta. Ehkä se on... No. Niin, kuvittelee jotain se peli. Mutta parempi, että mennään tuonne avaruusasemalla, niin... Sitten saat lokattua siellä ulos. Ei, mutta se on vaan yksinkertaisesti vaan ärsyttävää menettää aina kamansa.